Musta tuntuu, että tässä haastattelutilanteessa on huomannut, että Seinäjoki on tosi monelle niin kuin lähellä sydäntä. Niin mitkä ne on ne elementit, mitkä tekee Seinäjoesta sulle niin rakkaan? No, tämä on mun mielestä tosi hyvän kokoinen kaupunki. Että tarpeeksi iso, että täällä on palveluita, mutta kuitenkin luonto on ihan, että itselläkin on semmoinen 100 metriä, niin mä pääsen niin kuin suoraan metsään, joka on mulle tosi tärkeä. Miten sä koet, että Seinäjoki erottuu muista kaupungeista? No kyllä niin kuin tuossa työn tekemisessä esimerkiksi, niin kyllähän täällä on semmoinen tekemisen meininki, että se tehdään mitä luotaan. Niin. Ja sitten semmoinen niin kuin rehellisyys ja yhteen niin kuin hiileen puhaltaminen. Miten sä kuvailisit sitä seinäjokelaista työkulttuuria? Se on nimenomaan sitä, että tiimissä tehdään ja niin kuin tiimi onnistuu. Kenenkään ei tarvitse yrittää yksin, vaan niin kuin ylipäätänsä täällä on koko Seinäjoki mun mielestä niin kuin apuna ja tukena. Mikä on teidän mielestä haastavinta niiden uusien osaajien rekrytoinnissa? No kyllähän tällä alalla ylipäätänsä on ihan todella iso niin kuin työvoimapula. Et ihan vaan se, että tekijöitä vaan ei kouluteta tarpeeksi tällä hetkellä. Juuri näin.